Lapin taivaalla nähtiin eilisiltana harvinaisen kirkas valoilmiö, eli eräänlainen tulipallo. Kyseessä oli kirkas meteori, joka hajoaa iskeytyessään ilmakehään. Jatketaan keskustelua tästä. Tervetuloa Jaakko Visuri tähtitieteellisestä yhdistyksestä URSAsta. Kiitos. Niin, olet työssäsi tutkinut näitä tulipalloja ja perehtynyt tähänkin tapaukseen. Mitä tästä tiedetään? Tästä tiedetään aika paljon, kaikki tarpeellinen ja vähän enemmänkin. Ja kiitos siitä kuuluu ihmisille, jotka jakaa näitä videoita. Ja nykyään pystyy kuitenkin aika helposti jo laittamaan tämmöisen oman kamera-aseman pystyyn. Et tästä tiedetään se, että mistä tämä tuli, miten se lensi, mikä kokoinen se oli. Niin, ja kuinka kaukaa se tuli? Joo. No, tämä kappale on tuolta Uranuksen ja Neptunuksen väliseltä rata-alueelta. Sillä oli nopeutta maapallon ilmakehän iskeytessä semmoinen 35 kilometriä sekunnissa, eli aika haipakkaa. Sitten kun se tulee tuohon ilmakehään, se törmää siihen aika lailla läsähtäen ja riippuen sitten materiaalista, minkälaista se on. Tämä oli tämmöistä höttöstä, komeetta materiaalia, niin eihän siitä mitään jäänyt jäljelle. Ja tämä näkyvä osa havaittiin Ruotsissa ja sitten sieltä etelänpäin lensi. No siis itse asiassa Norjassa havaittiin tämä syttyminen tuossa Karikasniemen länsipuolella. Siitä se lensi noin 112 kilometriä maata pitkin mitattuna suoraan aika lailla etelään ja sammui sitten 60 vähän alle kilometrin korkeudella. Että ei tämä ollut niin kuin lähelläkään kattoja hipoja. No mistä tiedetään se, tai miten tämä eroaa esimerkiksi ohjuksen tai raketin laukaisusta? No, se on pinnalla nykyään aika paljon. Kysytään. No yksi ihminen ei tietenkään niin kuin visuaalihavainnon perusteella voi paljon silmiin juurikaan sanoa siitä, mikä se on. Mutta sitten kun näitä havaintoja on niin monesta eri sijainnista, monesta eri kulmasta ja päästään siihen nopeuteen ehkä jonkun videon perusteella, niin kyllä siitä pystyy sanoa, että ei niin kuin mikään raketti lennä 35 kilometriä sekunnissa. No kuinka harvinaisia tällaiset tapaukset ovat? Näin kirkkaasti välähtäviä näkee ehkä 1, maks 2 vuodessa Suomen paljon, mutta sitten taas tämmöisiä, jotka tulee tuolta Uranuksen ja Neptunuksen radan välistä, niin tämä on todella harvinainen. Ja tämä havainto oli siis otettu Lapista. Oikein paljon kiitoksia Jaakko Visuri ja jatketaan vielä Lapissa, tai pysytään siellä.